Tervehdys kaikille. Silent Hill 1 saatiin edellisellä kerralla. Aloitettua Harry Mason, yksinhuoltaja isä, eksyi Silent Hillin tämmöiseen lomakaupunkiin ja sitten hänen tyttärensä Cheryl siellä sitten eksyi. Eksyi sitten sumuun ja lumisateeseen ja hän on nyt sitten seurannut tytärtään tänne tämmöisen paikallisen ala-asteen syövereihin, jossa hän on sitten jonkin ihmeellisen sattumuksen kautta joutunut tämmöiseen groteskiin otherworldiin, jossa tosiaan ei kettinkejä, kanaverkkoa ja tämmöisiä rapistuvia seiniä niin ei puutu. Ja me oikeastaan päästiin tämän koko koulu episodin loppuun tässä siinä mielessä, että pitäisi enää viimeinen vartija täältä käydä kaatamassa. Ja oltiin saatu tämmönen kirjaston avain, mutta katsotaanpas missä niitä turakoita, missä niitä vihollisia on, että miten päästään sinne kirjastoon ja sen kautta sitten loppuun tämä episodi ja tuleeko meille yhtään selvyyttä, että mihin Harry Mason on tyttärensä sitten hukannut. Ilmeisestikin vieläkin pitää mennä itse asiassa yläkerrokseen. Oli jo aivan aikeissa mennä käytävää pitkin, mutta se olikin täällä yläkerroksessa se kirjasto, minkä löydettiin avain, ja myöskin itse asiassa classroom key meillä on edelliseltä kerralta, kun ollaan täällä ratkottu sitten jos jonkinlaisia pasleja ja päihitetty sitten tommosia veitsikäsisiä pikkusialuja. Ja nyt ollaan täällä Otherworld-kirjastossa. Täältä löytyy sen lisäksi, että meillä on täällä first aid-kittejä, niin sen lisäksi löytyy myös koputtelevia kavereita. Ja katsotaanpas, saadaanko tuosta handgun-buletteja. Ja kirjastossa tietenkin löytyy myös kirja, yksi ainoa sellainen. Kyseessä on vanha kansansatu, jonka Harrykin on lapsena lukenut, eli tosiaan tämän kuultuaan metsästäjä varustautui jousella ja nuoleilla ja sanoi, minä surmaan liskon. Mutta sitten kun hän kohtasi tämän vastustajansa, niin hän pysytteli taustalla ja kiusoitteli tätä liskoa, että kukas pahaa liskoaken pelkäisi. Ja tästä sitten raivostuneena lisko vain sihisi, että minä nielaisen sinut yhdellä suupalalla. Ja sen jälkeen jättiläismäinen olento hyökkäsi kita-ammollaan. Ja silloin mies sai juuri sen, minkä halusikin. Eli hän viritti jousensa rauhallisesti ja ampui sinne ammottavaan kitaan. Ja näin sitten tosiaan suojaton kita lävistyi ja lisko kaatui kuolleena maahan. Kyllä vain, tämä on tärkeä tiedonjyvä jatkoa ajatellen. Nyt kun astumme tänne classroomiin, jossa meitä odottaa hirveä määrä möllejä, jotka väistämme evasive maneuvers aivan helposti tänne. Tämähän on nämä koulun luokat ja muut tämmöiset, niin aika nopeasti sitten, kun muutaman on läpäissyt, niin rupeaa niin kuin löytymään tämä infrastruktuuri tästä, niin... Niin, helpottaa huomattavasti tätä suunnistamista, mutta katsotaan nyt vielä kartasta kyllä, eli tuosta käännymme vielä taakse ja sen jälkeen suunnistamme torakoita väistellen tänne alakerrokseen ja
sen koommin kierrämme sitten tuonne pannuhuoneeseen, johon ei muuten olisi ollut pääsyä. Ja täällä kanssa sitten nämä kaikenlaiset seinillä roikkuvat ruumiit ja muut tuovat juurikin tuollaista sopivaa Silent Hill-tyylistä epämiellyttävää oloa. Saatiin myös noitten haulikonpanosten lisäksi ampulli, joka tekee Harrystä hetkeksi aikaa tämmöisen haavoittumattoman. Mutta nyt, kun astumme tänne, niin saadaan passle ennen possia. Elikkä, niin kuin sanottu, niin Silent Hill ja tämmöiset pienet aivopähkinät, niin ne on erottamaton kaksikko, mutta nämäkin on semmoisia, että useimmiten, että kun sä oot yhden kerran tehnyt nämä paslet, niin sitten sä niin melkeinpä tiedät, että miten nämä ratkaistaan, että ei aivan hirveästi näistä oo sitten enää haastetta sen jälkeen. Mutta sopivasti rytmittää sitten justiin tätä selviytymiskauhua tämä, että sä hetkeksi aikaa niin kun pääset rauhoittamaan sun hermoja sitten niiden kanssa. Että toki noi ruosteiset vinkunat, niin ne ei ehkä ole ihan kaikista eniten tuo sitä kuitenkaan hermolepoa. Joka tapauksessa se verenhimoinen lisko, josta siitä tarinassa puhuttiin, niin sehän löytyy tuolta tulen takaa, ja voidaan häntä tässä pikkusen härnäillä tätä liskoa, kun ammuskellaan käsiaseella ensin. Kun saatiin härnättyä tarpeeksi. No niin, nyt se on suutuksissa, kun se rupeaa tuota päätään aukomaan ihan kirjaimellisesti. Niin otetaan täältä sitten toi haulikko aseeksi. Niin, lisko lähtee tulemaan sieltä. Ja noin ammutaan sinne sen suojattomaan kitaan. Ja toihan on toi ammottava kita, niin jos se sulkeutuu Harry Masonin ympärille, niin sehän on sitten tietenkin yhdestä iskusta kuolema ja game overi. Ei siitä muuta voi päätellä. Mutta nyt sitten samalla kun nämä ujeltavat sireenit tuolla taustalla iskeytyvät päälle, niin silloin myöskin irtoaa ote tältä Otherworldillä ja siirrymme tänne ihan oikeaan maailmaan, jossa sitten tommonen nuori naisihminen sitten katoaa paikalta saman tien, kun oli ilmestynytkin, ja sekös Harryä ihmetyttää, että missä olen ja mitä täällä tapahtuu. Eli hän on palannut takaisin oikean maailman pannuhuoneeseen, ja täältä löytyy sitten myöskin Kay Gordonin avain. Ja kirkon kellot soi tuolla taustalla. Ilmeisestikin sitten tämä kaupunkia vallinnut pimennys, niin se on myöskin sitten hellittänyt. Ja pettämätöntä logiikkaa on se, että kun kirkonkellot soivat, niin kirkonkelloja myös täytyy soittaa joku henkilö. Ja sen takia Harry Masonin seuraavaksi kohteeksi tuleekin Balkanin kirkko, joka tuolta löytyy sitten kartasta. Ja kyllä tämä koulukin huomattavasti niin kuin valoisalla niin tuntuu mukavammalta. Ei ollenkaan peljetä niin paljon enää sitten, kun tuolla ulkona ei ole pimeää ja hämyistä. Mutta toki Silent Hill tästä kaupungista saatiin nähdä jo edellisellä kerralla, että on kaikkea muuta kuin turvallista täällä lumisateen leijaillessa kulkea täällä pitkin näitä katuja, koska täällä on niitä verenhimoisia koiria ja lentäviä demoneita ja mitä kaikkea hirveää. Mutta kartta kertoo, että kun lähdemme tästä juoksemaan suoraa päätä eteenpäin, niin pääsemme sitten, jos ei aivan mitään aivan kammottavia railoja tuu Bradbury Streetillä, niin päästään tonne Balkanin Churchiin kyllä
kyllä tuota niin sen pidemmittä puheitta, mutta tuota taas nyt, että mihin mihinkä pihaan sitä nyt taas tuli eksyttyä. Ja mitä mörrejä täältä. Jaha, siinä oli nyt ensimmäinen kraatteri. Ja monestihan Silent Hillissä oikaistaan näitten tuota kujien kautta sitten koira kantapäitä näykkien. Ja hyvin samantyyppisen näköinen tupa täällä, minkä kautta tultiin sitten tuonne Midwitsin kouluun, niin niiden kolmen avaimen avulla, niin samanlaisen tuvan kautta sitten mennään tuota toiselle puolelle tätä Silent Hillin kaupunkia. Ja ettei se nyt oo ihan suoraan tästä eteenpäin, vaan kun jatketaan, niin kartta kertoo meille, että käännytään tänne näin, niin katsotaan tulisiko sieltä sitten. Ei päästä, se on. Siinä on kanssa kraateri, eli mennään takaisin sinne Bradbury Streetille ja sen jälkeen sitten käännytään vasemmalle, niin josko sieltä sitten meille reitti kirkkohon löytyisi. Ah, siellä siivekäs lentolisko päätti vainuta Harryn. Ja mehän kierretään evasive maneuvers ja säikähdin. Katsotaan, tuleeko kraatteri vai päästäänkö kääntymään. Joo, tulee kraatteri, eli toi oli ihan juurikin oikee suunta, minne olin menossa. Tuolta tämän kujan läpi. No, saatiin ainakin harhautettua tuota lentoliskoa sen verran, että se ei päässyt Harryä natustelemaan. Ja tuolla näytti olevan. Yes. Hei hei! Käsiaseen paukkuja saatiin vielä palan painikkeeksi, niin sehän meni paremmin kuin jos olisin suunnitellut sen. Elikkä nyt meidän pitäisi olla sillä tiellä, mikä menee sinne Palkan Churchille. Ja se nyt kohta rupee näkymään tuota kraattereita, niin ollaan kyllä perillä. No niin, siinä onkin risti sitten, niin sehän meille indikoi, että kirkko on löydetty. Ja nyt kun astumme sitten sisälle tänne kirkkosaliin, niin heti selviää, että kuka se kellonsoittaja oikein oli. Elikkä täällä tämmönen suhteellisen peljättävän näköinen eukko on vastassa. Were you ringing that bell? Ja nyt kun Harry sitten rupeaa kovistelemaan, että sinäkö täällä soittelet, niin eukolta ei kyllä päätä eikä häntää puheista saa selvää. Elikkä tosiaan hän sanoo, että hän on Harryä odottanut ja jotkut gyromanserit on hänelle tämän homman niin kuin ennustanut. Ja että Harry on tyttöä nimenomaan tullut hakemaan. You know something? Tell me. Eukko ei tietojaan jaa, vaan pysyy varsin mystisenä. Käskee Harryn vain lähteä kulkemaan tämmöisen Irakon polkua, joka on Flauroksen piilottama. Niin eihän tuosta nyt tosiaan saa mitään selvyyttä, mutta kuitenkin tämmönen rauhanhäkki Flauros, tämmönen pyramiidisysteemi, niin eukon mukaan sitten pystyy vastaamaan tämän alamaailman ja Otherworldin haasteisiin. Ja sen jälkeen sitten sanoo, että sairaalaan Mars. Ja Harry ei rouvaa saa pysäytettyä, vaan hän lähtee sinne lukkojen taakse. Eli Flauros lähtee siitä messiin ja sen lisäksi Drawbridge Key. Eli jos sä olisit halunnut yrittää mennä tuonne toiselle
toiseen osaan Silent Hillin kaupunkia, niin siinä olisi ollut tommonen laskusilta, jonka ylitte ei pääse ilman tuota avainta. Joten tässä on kyllä ihan selkeä tämmönen reitti, mitä pitkin edetä. Ja nyt sitten pidemmittä puheitta sinne Drawbridgeille. Ja tässä kohtaa ainakin itselleni niin kuin realisoitui tämä asia, että kun ajattelin, että tämä kartta, missä nyt tällä hetkellä ollaan, niin se on niin kuin ainoa osa Silent Hillia, mitä pääsee tutkimaan, niin ei suinkaan. Saadaan täältä laskusillan toimistolta, tai mikä tämä konehuone nyt ikinä onkaan, niin sieltä saadaan sitten seuraava osa Silent Hillin karttaa, että päästään tutkimaan ihan oikeasti tätä niin kuin vähän kokonaisvaltaisemmin tätä kaupunkia kuin mitä aluksi luulin. Täältä löytyy kartta. Shopping District, eli kaupustelukadut sieltä avautuu. Sen lisäksi otamme tietenkin health drinkkiä ja sen jälkeen sitten tähän iskemme sen laskusilta avaimen, missä se on tuossa noin. Niin, koneistot pörähtävät käyntiin ja sen jälkeen sitten silta kohti shopping districtiä aukeaa. Ja se, että kun täällä on justiin puhelimet ja radiot on kaikki rikki, niin sitten nämä muut koneet kyllä sitten porskuttaa, että ei kaikki ole ihan rempallaan kuitenkaan. Ja täällä on itse asiassa nytten, kun katsomme täältä kartasta, niin sen lisäksi, että tänne on ympyröity Alkemilla Hospital, se sairaala, niin sen lisäksi täällä on poliisiasema, yksi niitä harvoja paikkoja, joihinka niin kuin, tai on sellaisia vapaaehtoisia paikkoja, missä sä pääset vierailemaan. Niin, käydään nyt ihmeessä kääntymässä siellä. Yritetään nyt vaan väistellä nämä. Siellä on uudenlainen vihollinen, tommonen apinamies, joka hyppii päälle. Heti kun silmä välttää, niin mennään äkkiä tänne poliisiasemalle turvaa. Eli täällä pääsee vähän kattelemaan, että mikä täällä on niinku, mikä on ollut tämän poliisi voimien, mikä on työllistänyt täällä. Ja sen lisäksi täällä on tietysti tuliaseiden panoksia, niin ne on kanssa hyviä olemassa. Niin, kun täällä katteloo tänne liitutaululle, niin tänne on kirjoitettu, että niin tämä tuote on niin kuin olemassa niin ainoastaan täällä tietyillä alueilla Silent Hillin kaupungissa. Ja se niin kuin raaka-aine siihen on tämmönen White Cloudia, semmonen rohtoyrtti, joka on erityisesti täällä alueella niin kuin kasvaa. Ja sitten sanotaan, että sekö valmistetaan täällä, ja sitten onko välittäjä myös se, joka sitä tekee, sitä ainetta. Eli ilmeisesti jonkin sortin huumerinki toiminut Silent Hillissä, ja sitä on täällä poliisi yrittänyt saada kiinni. Sen lisäksi täällä on kuolinsyyn tutkija, niin Seals on tullut siihen tulokseen, että konstaapeli Gucci, häntä todennäköisesti ei murhattu, vaan hän kuoli luonnollisiin syihin. Ja toisaalta hänellä ei kyllä toki ollut aikaisempaa sydäntaustaa, että siinä mielessä hieman epäilyttävä lausunto, mutta jonkinlainen konstaapelin tämmöisen poliisivoiman menehtyminen tapahtunut täällä hämärissä olosuhteissa, koska tarvittiin sitten oikeustieteellinen ruumiinavaus siihen. No niin, apina on. Se vaani siinä oven ulkopuolella ja kävi Harryin käsiksi. Joo, mutta ohjain ei tärise, niin ei syytä huolee. Mutta nyt lähdemme sairaalalle. Sairaalahan on
myöskin tunnetusti kärsimyksen ja kuoleman paikka, niin sehän on ominainen kauhupeleille myöskin tämmöiseksi tapahtumapaikaksi. Ja itsellenihän se on toki aina potentiaalinen työpaikka, kun oon ammatiltani sairaanhoitaja, mutta monille muille se voi olla jotain ihan muuta. Alkemilla hospital. Ja sieltä sisälle ennen kuin koira hyppää kurkkuun kiinni. Ja täytyy sanoa, että Alkemilla hospital, niin tää on kyllä aivan rakastettavan suoraviivainen luolasto tämä niin kuin tässä vaiheessa peliä. Sen lisäksi kohtaamme täällä uuden hahmon, joka on täällä menehtyneen lentoliskon verilammikon yläpuolella istumassa. Verestävät silmät kiiluen. Kyseessä on tohtori Michael Kaufman, joka sieltä ei stop, hänkään osu ladon seinään, vaikka olisi sen sisällä. My name is Harry Mason. I'm in town on vacation. Ja ihan peruslukemilla Harry taas kertoo siitä, että hän on lomalla täällä kaupungissa. Ensimmäinen ihminen, jonka Harry Mason kohtaa täällä sybilin lisäksi. I really can't say. I was taking a nap in the staff room. Tohtori Kaufmannikaan ei tiedä, että mitä täällä oikein tapahtuu täällä kaupungissa. Hän oli ottamassa nokosia tuolla henkilökunnan tiloissa, ja kun hän sitten heräsi, niin tilanne oli tämä. Eli lunta sataa pihalla, vaikka pitäisi olla ilmeisesti kesäkelit, ja sen lisäksi sitten hän kummastelee näitä hirviöitä, mitä täällä pyörii. Että. Ja näin sitten tämmöisen niin kuin kylmän rationalismin nimissä hän niin kuin justiin sanoo sitä, että eihän tollasia voi olla olemassa millään muotoa, että onko tämä tottakaan. Sitten kun Harry puhuu taas Serylistä tuosta 7-vuotiaasta kadonneesta tyttärestään, niin tohtori Kaufmann siihenkin suhtautuu aika realistisesti ja sanoo ikävästi, että hän ei oikein usko, että tuommoisten hirviöiden keskellä niin tuommoinen pikkutyttö voisi selvitä, että. Ja sitten tulee tiedonjyvä siitä, että missä tämä Harry Masonin vaimo on. Hän on kuollut 4 vuotta sitten, ja sen takia hän on tämä yksinhuoltaja isä sitten. Mutta vaikka Kaufmanni oli siitä iloissaan, että toinenkin elävä ihminen täällä tuli järjissään oleva ihminen vastaan, niin siitä huolimatta hän jättää Harry Masonin tänne nyt sitten niin kuin Nallin kalliolle, ja pääsemme tutkimaan Alkemilla hospitalia nyt sitten ihan omin päin. Täältä ensimmäisenä otetaan tietenkin, first aid kittejä tietenkin sairaalasta, niin kuin voisi kuvitellakin, niin löytyy ihan mukavasti. Sen lisäksi kartta, ja kuten sanoin, niin tää on aika tämmönen lineaarinen paikka, eli täällä on aina toi niinku peruskäytävät, joidenka varrelle sitten on näitä huoneita, niin voi katsoa tästä, että 3 kerrokseen tämä Alkemilla hospital menee, ja kaikki menee niinku täysin tavallaan samaa infrastruktuuria noudattaen, eli tämä periaatteessa aika nopeasti niinku sä saat semmoisen kuvan siitä, että missä päin sä meet, että kun tuolla koulussa sitten taas, niin siellä oli tämmöistä meininkiä, että siinä mentiin niin kuin eri käytäville, jotka muistutti tosi paljon toisiaan, ja sitten osa ovista oli lukittuja siitä välistä, niin. Mutta. Käydään katsomassa, mitä löytyy näistä huoneistoista. Näköjään aika suljetulta vaikuttaa. Sen sijaan täällä on meillä ilmeisestikin sitten vielä lisäksi kellarin kartta. Siellä on
ruumishuonetta ja varastoa ja sielläkin on pannuhuone. Siellä on varmaan tämä sairaalan generaattori sitten, koska sehän nyt on ihan selvää, että generaattori pitää olla sairaalassa sähkökatkojen varalta. Ja siinä sitten kellarin avain löytyi sen pidemmittä puheitta, että päästään sitä tutkimaan. No niin. Täältä löytyy sitten keittiö. Keittiöstä otetaan siitä muovipullo ja sen lisäksi parannusjuoma. Meillähän rupeaa niitä onneksi jo olemaan aika kivasti, niin ei haittaa vaikka apinat hyppii päälle. Sen lisäksi löytyy tämmönen kollatut kaapit ja täällä tuota niin lattialla on sitten tämmönen ei pelkästään hajonnut lasipullo, vaan murskattu lasipullo. Ja tämmöistä tunnistamatonta punaista nestettä on siinä. Niin kuinka ollakaan me voidaan käyttää tuo muovipullo siihen, että me otetaan toi punainen neste sinne pulloon. Ja tää on täysin vapaaehtoinen teko tässä pelissä. Sun ei tätä tarvitse tehdä pelin läpäistäksesi. Mutta se vaikuttaa pelin loppuratkaisuihin. Ja ei muuta kuin kellari heti. Kellarit on pelottavia paikkoja kauhupeleissä, niin nytkin. Ja täältä heti valopiste. Oi, torakoita! Joo, ei toimi hissi, joten ilmeisestikin meidän täytyy sitten etsiä täältä se generaattori, jolla sitten saadaan päälle tämä sairaala. Kyllä. Sairaalan sähköt ja näin sitten myöskin toi elevaattori. Ja lähdetään sitten järjestänsä kokeilemaan, päästäisikö sitten ykköskerroshan me tosiaan, sieltähän me mentiin kellariin, sinne meidän ei tarvi mennä, joten mennään järjestänsä sitten nämä kerrokset läpi ja katsotaan mitä löytyy. Sinne ei päässyt. Nämä hissiaulat on aina tämmösiä tommosen parioven takana. Kolmoskerros seuraavaksi kokeilussa. Ja sieltä löytyy jälleen lukittu ovi. Ja nyt kun menemme takaisin hissiin, niin paradoksaalisesti neljäs olematon kerros on sinne ilmestynyt. Eli tosiaan kartassa ei näy eikä tuota nappia aikaisemmin ollutkaan. Niin nyt kun astumme tänne neljänteen kerrokseen, niin tosissaan näemme tämmösen näyn, jossa tämä samainen nuori nainen, jonka näimme tuolla siellä koulun pannuhuoneessa, niin astuu tommoseen antiikkikauppaan. Ja sen lisäksi huomaamme, että olemme siirtyneet Alkemilla Hospitalin Otherworldiin. Eli kaikki on jälleen kerran ruosteista ja oikein ikävän näköistä. Ja itse asiassa lamppukaan ei toimi. Mutta nyt on lamppu kunnossa. Ja karttaa ei neljänteen kerrokseen ole. Niin josko nyt kun astumme tänne kolmoskerrokseen, niin josko nyt sitten löytyis meille jopa kartta, mitä katsella. Elikkä tästä kun katsotaan, niin ollaan täällä portaikossa ja pystytään niin kuin näiden käytävien varrelta näitä kattelemaan näitä eri huoneita, niin aivan mahtava infrastruktuuri ja uusi tyyppi kyseessä on hoitsut, jotka Silent Hill-peleissä on ollut tunnetusti niitä elinvoimaisimpia. No niin, ei muuta kuin järjestänsä tutkimaan. Täällä on ensimmäisessä huoneessa on meillä tämmönen lintuhäkki.
tiski, joka on tyhjä. Joo, pidetään mielessä. Seuraava ovi sisältää tallennuspisteen ja videonauhurin. Vanha, mutta käyttökelpoinen kuitenkin. Sitten loput ovet. Onko täällä on avattavia ovia. Sieltä löytyy. Hoitsu! Hoitsut syö kyllä tuota lyijyä aika paljon, mutta tuota niin. Toki me ollaan näitä käsiaseen paukkuja ollaan kyllä kerättykin aika kiitettävästi tässä, että sen lisäksi täällä huoneessa on tyhjä tommonen teräsplakaati vaan. Ja eipä sitten muuta tämän käytävän varrella, että vessat lukossa ja sieltä löytyy meille sininen kilpikonna laatu. Ui kauhia. Mennään tämän välihuoneen kautta. Täällä on ilmeisesti pesula ollut. Ja päästiinkö me nytten? Joo, me päästiin sinne toiselle käytävälle. Joo, eli tää olisi ollut koko ajan auki. Ihan turhaan menin tuonne pesulaa. Varasto. Ikävän nitkuttavan äänen lisäksi niin löytyy jes, käsiaseen paukkuja ja verensiirtopussi. Joo, voisiko tämä olla tämmönen niinku vanha veripalvelun tila tai joku tämmönen. Ja sieltä näyttää hoitsuja olevan tulossa päälle. Katsotaanpa, siellä on kummallakin puolella on hoitsu. Pärjättäisikö sille, että saadaan yksi näistä vaan otettua hengiltä ja hei, se tuloo! Se tuloo! Okei, se oli. Älä tuu ollenkaan tänne. Noi hoitsut on ikäviä. Ei! Ajattelin, että olisin voinut pikkusen säästää paukkuja, niin. Mutta sainkin sitten veitsestä. Nyt tehdään evasive maneuvers. Ja oven. Ah. Ja täällä on plakaati seinällä. Tällä kertaa kissi. Keltainen kissi. Eikä sitten muuta. Okei, eli täällä kerroksessa sitten ei vissiin sen kummempaa. Täältä päästiin hissiaulaan, mutta ennustan, että hissien ovet tai noiden hissiaulojen ovet on lukossa, joten mennään mieluummin täältä portaitten kautta. Niin saadaan sitten järjestänsä tutkia nämä kaikki huoneet täällä jokaisen kerroksen käytävällä. Ja sieltä heti on meitä hoitsu ottamassa vastaan, ladataan täyteen lyijyä ja sen jälkeen sitten vessat tutkimuksiin. Jaha, ei vessataukoa meille suotu. Sen sijaan täällä on plakaati viikatemiehen listasta, jossa on Lydia, Trevor, Albert, Roberta ja Edward ilmeisestikin sitten ovat tuota niin kaapumiehen listalla. Ja sieltä tulee hoitaja. Minnessä tähtäät, Harry? No niin, nyt rupes sykkimään tämä ohjainkin, niin ehkäpä me otetaan vähän huikkaa sitten, kunhan ollaan tästä kaverista päästy eroon.
Nääkin tosiaan nämä hoitsut, kun nämä ei ole niin groteskin näköisiä, mitä on Silent Hillissä totuttu, niin se niin kuin huomaa tuossa, että heillä on niin kuin tuolla selässä kasvaa niin kuin joku tommonen toinen pää, että se on vähän niin kuin parasiitti tai joku niissä. Sieltä saatiin sytkäri. Ja onko lisää hoitsuja? Ainakin kellot soi. Kyllä. Antaa sun olla siinä, jos tuota niin pystytään antaa sun olla. Sen sijaan täällä on meillä tällainen ilmeisestikin sitten verilammikkoa tai jotakin tommosta natusteleva lonkero. Ja meillähän on veripussi, niin miksi emme antaisi sitä veripussia tälle lonkerolle? Niin päästään sitten nappaamaan tuolta tommonen turkoosi plakaati. Ja se on sitten hullun hatun tekijän turkoosi plakaati. Vai onko se vihreä plakaati? Siitä pääsemmekin tähän ikiaikaiseen kysymykseen, että kun väritkin on vähän niinku katsojan silmissä, että onko esimerkiksi hedelmäturkin pippurien se sininen karkki, niin onko se vihreä vai sininen? Pilvet leijailevat kukkulan päällä, taivas aurinkoisena päivänä, mandariinit on kitkeriä, onnen apila nelilehtinen, violets in the garden ja narsissit tien varrella, uniaika ja sitten ranteesta virtaava neste. No, tämähän on väripasle tietenkin, ja täältä tuota niin, näitä plakaatteja on täällä ovessa, niin siellä on jo pilvet, mandariinit, ne violetsit ja sitten uniaika. Niin järjestyksessä sitten tietenkin voidaan laittaa nämä meidän plakaatit, mitä ollaan löydetty. Eli tosiaan se sininen taivas oli meillä tuota niin, täällä heti pilvien jälkeen. Sen jälkeen oli ne kitkerät mandariinit. Sen jälkeen oli se onnenapila, eli tämä on kuin onkin vihreä, vaikka omaan silmään tosiaan turkoosilta näyttää tämä hullu hatun tekijän plakaati. Ja sitten vielä tämä keltainen kissan plakaati, joka sitten sitä narsissia indikoi. Ja tota niin, sehän on sanomattakin selvää sitten, kun kauhupeliä pelataan, että mikä tuota niin, niin mikä väri on sitten se ranteesta valuvan nesteen väri. Elikkä ei muuta kuin ykköskerrokseen, jossa me ollaan siis oltu, mutta se oli normaali maailma. Nyt ollaan nimittäin Otherworldissa, ja täällä on nyt sitten ilmeisesti, onko nämä lääkärismiehiä vai mitä nämä on sitten. Joka tapauksessa vähän samaa sarjaa kuin mitä noi on noi hoitajattaret. Ja tuota niin täytyy sanoa, että lääkäriksi heti ajattelee automaattisesti näitä miespuolisia tyyppejä, jotka täällä vaikuttaa täällä sairaalassa, koska tuota niin pitkän aikaahan se on ollut historiallisestikin niin, että mieshoitajiahan ei ole olemassa, että ne on aina naispuolisia. Itsellänikin on oikein semmoinen hauska muisto siihen liittyen, että olin tuolla Alahärmän terveyskeskuksessa harjoittelussa koulusta. Ja tuota siellä ei ollut edes mieshoitajille vaatteita, että kun siellä oli hoitajilla siis hameet päällä, uskokaa tai älkää. Ja tämä oli siis vuonna 2007. Jouduin sitten laittaa lääkärin takin päälle, koska siellä ei tosiaan ollut tuota hoitsupoitsuille sitten vaatteita, niin sitä, se on uskomatonta, kuinka noi kaikki potilaat sitten, niin ne rupes niinku meikäläisenkin puoleen kääntymään silleen, että jos oltiin tutkimushuoneessa meikäläisen ohjaajan kanssa, niin ne puhuu ne potilaat pelkästään meikäläiselle.
ja jätti sen hoitaja-ohjaajan kokonaan huomiotta. Että hyvin, hyvin mielenkiintoinen tämmöinen aspekti. Että totta kai se hiveli itsetuntoa sitten, kun tuota niin siinä sillä lailla kävi, että sain sen kaiken huomion, mutta. Ei siitä sitten sen enempää. Täällä on ilmeisesti Otherworld-keittiö. Vaikka täällä on lattialla tavaraa, niin niitä ei pysty sieltä nostelemaan. Ja vieläkö on yksi lääkäri kautta hoitsupoitsu täällä potkittavana. Mehän ollaan nyt tutkittu kaikki huoneet täältä, paitsi tuota niin... jaha, täältäkö löytyy nyt sitten se punainen plakaati? Ui, mikä se oli? No niin, punainen plakaati löytyi sieltä, niin voidaankin saman tien, vaikka meillä on kellari tutkimatta. Otta! Kellari on tutkimatta, niin me voitaisiin siitäkin huolimatta nytten mennä suoraan päätä sinne kakkoskerrokseen ja sieltä sitten... Sieltä sitten ratkaisemaan tämä meidän laattapasle, mikä jäi kesken, eli ranteesta virtaileva neste. Punainen tietenkin se on, ei muuta voi sanoa. Niin, mitä sieltä löytyy. Ja meillähän oli myös se examination room siellä ykköskerroksessa. Joo, se oli kanssa lukossa, niin sinne varmaan saadaan avain, mutta mitä paljastuu täältä? Sieltä paljastui reitti. Päälle hyökkivä ja Harry kääntyy ihan täysin väärään suuntaan, niin saa veitsestä. No niin, ja se saatiinkin ammuttua sitten hengettömäksi. Ei tarvinnut edes poloskata päälle. Ja. Sitten katsotaan, mitä löytyy täältä. Tuossako se avain on? Basement storeroom key. Se olikin ainoa paikka, mikä meillä ei ollut vielä tutkittu. Mutta joo, nuo hoitsut on kyllä... Tai siis, voin sanoa, että ei nämä hoitsut ei ole mitenkään niin pahoja sillä lailla. Vaan se on enemmänkin just ärsyttävää, että kun toi Harry tähtää mihin sattuu ja nyt meinaan mennä tänne. No niin, juokse tänne. Väistöliikkeitä. Mikäs täältä löytyy? Ei plastic bottle, vaan alkoholia. Puhdistukseen, haavan puhdistukseen. Sehän on leikkaussalissa tunnettua esimerkiksi se, että tosiaan denaturoidulla etanolilla... Nyt kyllä jouduin oikein pahaan paikkaan. Hirveetä, kolmen hoitsun käsittelyyn. Ei, hyvää päivää. Täytyy sanoa, että yliarvioin ton... omat väistelykykyyn, niin nyt voisi olla melkein jopa first aid kitti semmonen, mitä kannattaa käyttää. Mikäs huone meillä jäi tutkimatta sieltä? Room 206. Onkohan siellä mitään tärkeetä? Epäilen suuresti. Mennään mieluummin hissillä, nyt kun siellä kellarissa, niin siellähän hissiin, niin sinne ei ollut mitään aulaa, niin se aukeaa suoraan sinne kellariin, niin tämän täytyisi olla suoraan sinne käytävälle, ettei... Totta kai siellä on noita hoitsuja, arvasin, mutta saisiko ne väistettyä? Kuuluisat viimeiset sanat. No niin, täällä on generaattorihuone, ja generaattorihuoneessa generaattori on päällä myös Otherworldissa, mutta täältä saamme... tämmösen valtavan palomiesvasaran, jolla kelepaa kyllä päntätä yön monstereita. Sitten store room key. Ja varastosta löytyy meille tietenkin käsiaseen patruunoita. Ja sen lisäksi
haulikon patruunoita, ei huono. Ja sitten täältä löytyy tällainen kaappi, jota pystyy työntämään, niin löytyy tommonen groteskin näköinen ovi, eli täällä sairaalan kellarissa on kuin onkin jokin synkkä salaisuus. Ja synkkä salaisuus niin on tämmösen metallitanko luukun alla, mutta siinä kasvaa niin paljon tommosia köynnöksiä, että siitä ei pääse. Mutta onneksi meillä on tätä denaturoitua etanolia täällä voidaan heittää tuohon päälle aluksikin, ja sittenhän meillä on myöskin sytkäri kerättynä, niin se tietää mitä sillä tehdään, elikkäs kaikki palamaan. Niin reitti eteenpäin aukeaa. Ja ei sentään ihan Henry Townsend kautta James Sunderland tyylisesti loikata reikään ihan sokkona vaan. Eli taas rupes ammuskelemaan tuolla takana olevaa hoitsua ensin. Ja taas rupes takana olevaa hoitsua ampumaan ensin. On se niin väärin. Ja tämä vissi ammuttiinkin hengiltä jo. Eli täällä ollaan tämän sairaalan kaikkein varjelluimman salaisuuden äärellä. Eli täällä on tämmönen niin kuin piilotettu osasto, josta löytyy verinen videonauha. Sen lisäksi täällä on muitakin potilashuoneita. Täällä näköjään on ihan tyhjä sellainen, jossa kuuluu vaan lasin sirpaloitumista. Ja muissa onkin sitten ovet lukittuina, paitsi What's this? Tämä yksittäinen potilashuone, jota Harry nyt sitten rupeaa tässä erityisesti ihmettelemään, koska ilmeisesti vaikuttaa siltä, että täällä on ollut joku hiljattain. Ja täällä on sitten tämän monitorointikonsolin päällä on tämmönen kehys, jossa on tämä sama nainen, joka siellä oli siellä koulun pannuhuoneessa, ja joka hävisi kuin savuna ilmaan, ja siinä lukee, että Alessa. Että voisiko tämä nainen nyt sitten olla Alessa nimeltänsä. Ja nyt me saadaan se ensimmäisen kerroksen examination room avain sitten, niin nyt kun vaan väistellään noita hoitsuja, niin päästään sitten ehkä pakenemaan tältä paikalta. Ne ei kumminkaan pysty meitä vahingoittamaan, jos eivät veistään saa heilutettua. Että siinä mielessä ne on niin kuin jopa helpompia väistää kuin ne veitsikätiset pikkusialut. Koska tokihan nekin voivat Harrystä napata kiinni, mutta eivät saa häntä kumminkaan silleen niin kuin taltutettua samalla lailla. Ja nyt mennään portaat ylös, koska tämä on jo tuttu reitti, ja nyt päästään sitten täältä kautta sinne ensimmäisen kerroksen käytävään, jossa meillä oli se lukittu ovi. Ja meillä on nyt se examination room key täällä, niin kuin vaan lääkärismies tai hoitsupoitsu, miten se nyt ikinä halutaankaan ajatella, niin väistetään, niin sitten saadaan ovi auki. Ja onko se boss time vai mikä tämä on, viimeinen huone, mikä on tutkimatta? Ei suinkaan, vaan sieltä löytyy meille jälleen kerran yksi uusi hahmo Silent Hill 1. Ja kyseessä on hoitajatar Lisa Garland, joka kyllä varmasti on jäänyt mieleen kaikille Silent Hillinsä pelanneille. Elikkäs
Finally, someone else who's okay. Samalla lailla kuin tohtori Michael Kaufman, niin Lisakin avaa tämän keskustelun, että vihdoinkin joku toinenkin, joka on ihan kunnossa. Harry Mason. Ja totta kai tässä Harry, pitää nyt vaihtaa sitten nämä samat kuulumiset, että mitä täällä niin kuin tapahtuu, että voitko selittää tämän kauheuden. Ja hänkin on ilmeisestikin ollut sitten tajuttomana ja herännyt tähän päivään sitten ruosteen rapistuvien seinien ja kanaverkkojen ja kettinkien maailmaan. It's like this is all some kind of bad dream. Ja tuntuu pahalta unelta. Ja kyllähän tässä niin kuin heti tulee mieleen, että kun puhuttiin siitä White Claudiasta tuolla poliisiasemalla, niin heti tulee semmoinen mieleen, että voisiko tässä olla joku huumeyhteys. Yes. Mutta Lisa ei ole ilmeisesti Seryliä nähnyt, mutta hän seitsemänvuotiaasta tytöstä jonkinlaisen assosiaation kuitenkin saa puheista päätään. Ja nyt kun sitten Harry rupeaa puhumaan siitä vaietusta salaisuudesta, eli tosiaan kun siellä oli tämmöisiä piilotettuja potilashuoneita, niin Lisa Garland ei tiedä niistä yhtään mitään. Heillä on sen sijaan tämmöinen niin kuin prinsiippi täällä, että sinne ei saa mennä sinne varastohuoneeseen. Mutta juuri kun Harry on kertomassa tosiaan sieltä potilashuoneesta ja Alessan kuvasta, niin sireenit iskeytyvät taas hänen tajuntaansa ja näin sitten palaamme takaisin aitoon maailmaan. Ja kukas se täällä onkaan meitä tervehtimässä? Kuin peljättävä eukko kirkosta, Dahlia Gillespie. Tell me everything you know. What's going on? Harry nyt sitten suoraa päätä rupeaa tykittämään kysymyksiä, että nyt sä kerrot mulle, mitä täällä tapahtuu. Mutta jälleen kerran tulee tämmöstä mumbo-jumboa, eli hän kertoo, että kaupunki on joutumassa pimeyden nielaisemaksi. Ja Harryhän ei ymmärrä tästä yhtään mitään. Ja taas kerran tulee sitten johdatusta Dahlialta. This is beyond my abilities. Only you can stop it now. Have you not seen the crest marked on the ground all over town? So that's what I saw in the schoolyard. What does it mean? Hän antaa meille täältä avaimen ja kertoo, että nämä okkultistiset symbolit, joka näimme tuolla koulun pihalla, niin ovat samaelinmerkkejä. Ja että se merkki ei missään tapauksessa saa tulla valmiiksi asti. Ja näin sitä taas ollaan täällä oikeassa maailmassa, ja se on vähän niin kuin painajaisen jälkeen tai tommosen peljättävän yön jälkeen, niin moni asia niin kuin ihan elämässäkin niin tuntuu paljon tämmöseltä niin kuin helpommalta kestää. Että se on jännä juttu toi yö ihmiselle, että kuinka se saa sitten, kun tietysti kun menee kroppakin tuota unitilaan ja tällä lailla niin kuin voimat on käytetty siltä päivältä, niin myös henkisesti sitten on vaikeampi asioita kestää. Mutta me saatiin antiikkikaupan avain, niin täällä antiikkia vihreä leijona, en tiedä pystyttekö sen lukemaan, on sen verran rakeista, mutta Silent Hill Town Centerin vieressä, niin siellä on antiikkikauppa.
Eli kun jatketaan tästä Kuntz Streettiä ja yritetään sitten kääntyä koko ajan sitten tuonne pohjoiseen päin, niin sieltä saattaa meille löytyä sitten reitti eteenpäin. Jos ei jälleen kerran niitä valtavia kraattereita tänne eteemme siunaannu. Ja ainakin näyttäisi toistaiseksi hyvältä. Ja tuosta sitten pohjoiseen, niin... Ja ainakin vinkuvista äänistä voisi päätellä, että nyt ollaan menossa oikeaan suuntaan. Siinä se on. Vihreän leijonan antiikkikauppa. Kyllä. Valo päälle. Ja sen jälkeen täällä antiikkikaupassa, kun pööpöillään, niin, päästään näkemään, että täälläkin on tällainen kaappi, jota on siirretty joskus. Niin totta kai uteliaana ihmisenä mennään sitä heti työntelemään. Sieltä löytyy reikä seinästä. Harry! Ja pitkästä aikaa Sybil Bennett. Konstaapeli naisemme tulee tänne paikalle ja hän heti ensimmäisenä täällä sanoo, että niin ei olisi pitänyt Harry sua päästää yksistään tutkimaan näitä juttuja, koska täällä hommat pahemmassa jamassa kuin mitä alun perin ajateltiin. Harry jo sanoi, että mä luulin, että sä lähdit jo täältä kaupungista pois, mutta ei suinkaan, koska täällä on noi tiet on täynnä kraatereita, autot ei kulje ja puhelimet ja radiot on edelleenkin sitten mykkänä. Ja nyt sitten kun puhutaan tästä Cherylistä, Harryn tyttärestä, niin Sybil on kuin onkin nähnyt hänet. Elikkä hän näki jonkun pienen tytön tommosen sumun seassa kulkevan. Hän ei tiedä, että oliko se Harryn tytär vai kuka, mutta joka tapauksessa hän ei voinut Bachman Roadilla jatkaa tämän tytön seuraamista, koska Sybil tosiaan näki, että tämä tyttö lähti kävelemään ilmassa tämmöisen kraatterin toiselle puolelle, johon Sybil ei häntä voinut seurata. Elikkä taas kerran tämmöisiä mystisiä tapahtumia, joita ei järjellä voi selittää. Ja Harry kertoo sitten tästä Dahlia Gillespien tapaamisesta. Dahlia Gillespie. No. And? Ja Dahliahan oli sanonut, että sun täytyy etsiä, sen lisäksi, että hän sanoi, että tämä kaupunki on pimeyden nielaisemana, niin sen lisäksi hän sanoi, että sinun täytyy etsiä tämän kaupungin toinen kirkko, jota siis ei meidän kartassa tällä hetkellä näy. Ja kun konstaapeli saa kuulla tästä pimeyden nielaisemasta kaupungista, niin hän heti yhdistää tämän tuohon siihen huumeiden välittämiseen, jota he ovat yrittäneet poliisivoimien kanssa sitten täältä kitkeä täältä Silent Hillin kaupungista, tämä White Cloudia. Ja kyllähän tämä kieltämättä sitten kaikki tämmöiset niin kuin hullutukset pimeyden nielaisemisesta ja myöskin sitten nämä tämmöiset groteskit hirviöt ja muut tämmöiset unenomaiset näyt ja sireenit ja herääminen otherworldista sitten tähän oikeaan maailmaan ja niin edespäin, niin ne on vähän kyllä pikkusen niin kuin liippaa läheltä jotakin tämmöisiä trippejä, mitä noilla huimaavilla aineilla voi saada aikaiseksi.
Ja sitten kun Sybil tässä nyt tarjoutuu menemään tuonne pimeään reikään ennen Harryä, niin Harry on vaan kovana, että ei, minä menen. I'll cover you from here. No, Sybil siihen sitten myöntyy kuitenkin ja Harry pääsee sitten tutkimaan ihan omin nokkinensa. Sybil? Yeah. Do you know anything about? Ja nyt sitten kun lähdetään kysymään tuosta Otherworldista siitä kettinkien ja kanaverkkojen täyttämästä ruosten maailmasta, niin Sybil ilmeisesti sitten ei ole samaa kokenut kuitenkaan täällä Silent Hillissä, että hän näkee Silent Hillin enemmänkin justiin sitten tämmöisenä vaan, niin kuin, että lunta sataa väärään vuoden aikaan ja on niitä kraattereita ja hirviöitä, mutta hän ei ole niin kuin päässyt sinne ollenkaan sinne toiselle puolelle vierailemaan. Oh. I was just wondering. Never mind. Never mind. Harry. You're tired. Ja Sybil siellä yrittää lohduttaa, että sä oot vaan väsyksissä. Että älä ota niin raskaasti näitä asioita. No joka tapauksessa. Nyt päästään kulkemaan. Täällä on jonkinlainen kuja sitten täällä kaiken takana. Ja nyt kun mennään täältä reiästä sisälle, niin täältä paljastuu meille tämmönen synkeämpi alttari. Ja kun katsomme sitä lähemmin tässä, niin Harrylle tulee mieleen, että voisiko tämä olla se toinen kirkko täällä kaupungissa. Ja siellä on jotakin jauhetta siellä tuon maljan pohjalla. Niin, voisiko se olla White Claudiaa kenties? Sen lisäksi saadaan täältä tämmönen rituaalikirves, niin totta kai me otetaan sen mukaan. Ja kun yritetään palata Sybilin luon, niin kuinka ollakaan White Claudia rupeaa täältä liekehtimään ihan itseksensä. Ja kun Sybil sitten totta kai, kun sieltä rupeaa kuulumaan epäilyttäviä ääniä sieltä käytävän toisesta päästä, niin totta kai se pitää käydä katsomassa, että mikä meno. Harry. Niin, ei ole Harryä mailla halmeilla. Sen sijaan Harry herää täältä Lisan vastaanotolta Otherworld Alchemilla hospitalissa. Then I'm in the hospital? Ja kyllähän tässä niin kuin jotakin ihan hirvittävää on ja mystistä on taustalla, kun näin teleporttaillaan paikasta toiseen. Lisa sanoo, että Harry on nyt vaan nähnyt pahaa unta, niin onko koko toi reissu Dalian ohjaamana tuonne antiikkikauppaan niin ollut unta, ja nythän on täällä herännyt sitten tänne todellisuuteen Otherworld-sairaalassa. Oh yeah, that crazy Gillespie lady. Mutta Lisa tuntee Dalia Gillespien. She's kind of famous around here. Hän on ilmeisestikin kuuluisa täällä Silent Hillin kaupungissa. Ja hän tietää, että Dalian lapsi on kuollut tulipalossa, ja sen jälkeen hän tuli niin kuin vielä hullummaksi sen jälkeen. Ilmeisestikin täällä sitten Lisalla on myöskin tuosta, kun Dalia puhui, että tämä kaupunki on pimeyden nielaisemaksi tulemassa, niin hän tosiaan tietää tämän kaupungin historiasta sen verran, että ennen kuin tästä tuli lomaparatiisi, niin täällä,
täällä nämä kaupunkilaiset, niin kaikki olivat tämmöisessä jonkin sortin kultissa. Okkultistista juttua, mustaa magiaa ja muuta tämmöstä. Ja sitten kun tää Silent Hillikin on ollut vissiin vähän enempi tämmönen niin kuin kasvatuskaupunki, että tänne ei ole nuoret ihmiset jääneet, vaan tuota niin. Täällä sitten tuota niin vaan nämä vanhat ihmiset jäi pyörimään ja kaikki sitten ton kultin seurauksena ilmeisesti eli jonkinlaisessa tämmöisessä niin kuin fantasiamaailmassa vähän niin kuin. Ja sitten kun tänne tuli uusia ihmisiä ja lomailijoita, niin kaikki vaan sitten piti suunsa kiinni tästä historiasta. Ja Lisakaan ei ole pitkään aikaan, vuosia sitten on kuullut viimeksi tästä kultista jotakin. Mutta sitten täällä niin kuin, kun tätä ruvettiin kehittämään tätä kaupunkia, niin osa ihmisistä sitten, jotka oli tämmöisiä avaintyyppejä näissä kehityshankkeissa, niin menehtyi sitten ja ruvettiin puhumaan ihan kirouksesta. Mutta ilmeisestikin tämäkin oli sitten silkkaa unta ja Harry Mason herää jälleen kerran hyvin groteskin näköisestä huoneesta. Harry rupeaa jopa ajattelemaan, että tämä on kaikki vaan niin kuin hänen päänsä sisällä ja hän on niin kuin sen auto-onnettomuuden jälkeen, jossa Cyril sitten katosi, niin että hän on aina vaan siellä autossa tajuttomana ja tämä kaikki tapahtuu hänen päänsä sisällä. Mutta täällä on meillä sopivasti tallennuskirjainen, niin tallennetaan siihen ja jatketaan seuraavalla kerralla. Kiitos oikein paljon kaikille, kun olitte mukana tässä seikkailussa ja seuraavalla kerralla sitten jatketaan peljättävää Silent Hill Let's Playtä, mutta se on tältä erää. Moi!